Arvoisa rouva puhemies! Arvoton eduskunta! Mekö olemme äärioikeistoa? Edustaja Kimmo Kiljunen sosiaalidemokraateista yritti luoda sellaista kuvaa, että me kuulutaan johonkin pahaan joukkoon, semmoiseen joukkoon, joka ei pidä monikulttuurisuudesta. Ja se syy, miksi me oltaisiin pahoja, niin liittyisi nimenomaan tähän, että me vastustamme monikulttuurisuutta. Ja hän peräänkuulutti sitä, kuinka tärkeää on käydä sitä arvokeskustelua, koska todellisuudessa esimerkiksi tästä paikkajaostakin niin on kyse nimenomaan niistä arvoista. Ja meidän arvot on sellaisia, että me puolustetaan suomalaisia ja me vastustetaan niitä monikulttuurisuuden tuomia lieveilmiöitä. Mä itse tuun kaupungista, Oulusta, tänne, joka on ollut otsikoissa nimenomaan sen vuoksi, että siellä on 29 seksuaalirikostutkintaa meneillään. Siellä kohdistuu lapsiin vakavia rikoksia ulkomaalaistaustasten miesten osalta. Ja tämä on tullut meille arkipäiväksi. Ei ole sattumaa, että meidän puolue haluaa vastustaa tällaisia asioita. Mä en tiedä, että mitä sosiaalidemokraatit ajattelee, mutta tämä on meidän linja. Myöskin Oulussa moskeijassa imaami suojeli seksuaalisesti hyväksikäytettyä lasta, tai siis niin kuin suojeli sitä tekijää, joka oli käyttänyt seksuaalisesti hyväksi sitä lasta. Tämä on muuten demareiden entinen poliitikko, tämä moskeijan imaami. Ja nämä on todellakin arvopohjaeroja, meillä on todella isoja eroja, mutta kun me puhutaan tästä jaosta, niin se ei ole perinteisesti mennyt sillä jaolla, että maahanmuuttokriittinen versus sitten taas maahanmuuttoliberaali. Mutta jos te tuutte meidät siirtämään tuohon toiseen laitaan, niin siinä tapauksessa voi sanoa, että kyllä meidän on ehkä hieman helpompi sitten sieltä olla ehkä sitten se vaihtoehto ihan visuaalisestikin ja tykitellä ihan täysillä seuraavat 4 vuotta tähän suuntaan. Ja haluan vielä korostaa sitä, että todellakin se ei ole pahuutta puhua monikulttuurisuutta vastaan, nimenomaan monikulttuurismia, koska se tuo niin paljon pahaa. Just tuossa viestittelin, yksi tyttö laittoi viestiä Instagramin kautta ja hän sanoi tällä tavalla: hei, olen huomannut, että otat todella tosissaan nämä ihmisten lähettämät viestit sulle. Niinpä mäkin ajattelin kertoa oman kokemukseni sulle ja todella toivon, että sä yrität viedä näitä asioita eteenpäin ja saada muutosta asioihin. Maahanmuutosta oot tosi paljon saanut ilmeisesti viestiä ihan myös meiltä oululaisilta ja täytyy sanoa, että ei mullakaan kovin hyviä kokemuksia heistä ole jäänyt. Yläasteella meidän kouluun tuli uusi luokka näistä turvapaikanhakijoista. Meille sanottiin, että he olisivat jotain 15-17-vuotiaita nuoria, mutta todellisuudessa yksikään niistä ei näyttänyt edes sen ikäiseltä. Jokainen niistä oli ainakin sen 18-vuotias ja yhden Instagram-tililtä löydettiinkin kuva hänen oman maan henkilötodistuksesta. Ikä taisi siinä olla hänellä jotain about 24. Nämä maahanmuuttajat kans tosiaan harrastivat tyttöjen ruumiinosien tarkastelua ja niiden kommentoimista. Hirveän asiahan tässä oli se, kun kerroimme koulussa rehtorille asiasta ja sanoimme asian olevan häiritsevää, niin meitä ei uskottu ja rehtori jatkoi vain maahanmuuttajien puolustelua. Tämän lisäksi mä olen nähnyt useita kertoja esimerkiksi Oulussa Valkeassa, kun siellä istuu pikkutyttöjä näiden mamujen seurassa. Olen myös itse kokenut sitä, että kun heidän ohitseen kävelee, niin he tuijottavat kuin halpaa makkaraa lihatiskillä ja saattavat juurikin kommentoida perään jotain. Heidän kulttuuri on niin eriarvoista ja hullua, että ihmettelee, miksi meidän suomalaisten naisten täytyy sietää tuollaista käytöstä. Ja hei, entinen yhdenvertaisvaltuutettu. Nyt puhutaan yhdenvertaistakin asioista. Mä pyydän, että tämä tytön puheenvuoro saa tulla kuulluksi. Täytyy sietää tuollaista käytöstä ja kokea ahdistavaksi liikkua ulkona. Haluan pukea kesällä edelleen mekon päälleni ja kulkea rauhassa kaupoilla. En halua kokea oloani halvaksi ja kokea ahdistusta. Jos me ollaan äärioikeistoa sen vuoksi, että me puhutaan näistä asioista, niin ei voi kuule kuin ihmetellä. Mä sanon, että jos tuonne meidät siirrätte ja korostatte sitä, kuinka me ollaan vaihtoehto, niin sitten se tapahtuu näin ja tässä on vain esimakua siitä, mitä seuraavat 4 vuotta tulee olemaan. Onnea!